Tästä mieltä olis montakin, mut lienee paras yhteen keskittyä. Olin vuoden potilaan, kuumelaskussa mut koulust pois. Faija paukkas huoneeseen, paljon ennen ruokatuntia. Koitti kädellään mun otsaa, ja tokas vaatteet päälle nyt, mietin mitä helvettiä. Tai ehkä enemmän ethä. Olin nähkääs nuorikossa, veikkaan että about 10. Tiesin ettei toi pilana, kansi juuri kikkailla. Mut tietty tottelin, koska faijaa täytyy totella. Pian oltiin autossa. Ja skitsot nytkö sairaalaan, mutta ei vaan keskustaa, tarkoitan Raahen keskustaa, siis Raahen vanhaan keskustaan. Tässä kohtaa pelkään, että saattaa harittaa jo muistini. Pysyn tarinassa, mentiin siis leffateatteriin. Jostain syystä oli Tartsan päivänäytös. Me siinä toljutettiin kummatkin hiukkapolleina Tartsan valkokankaalla. Hei nyt se alkaa ja meitsi pinnaa koulusta. Tartsan valkokankaalla. Hei nyt se alkaa, ja meitsi pinnaa koulusta. No siitä suoriuduttiin, leffan jälkeen kotiin. Ei juuri rupateltu, mä pistin heti maaten. Faija lähti duuniin, mut tokas ennen lähtöä, älä kerro äidille. Enkä mä koskaan kertonut, enkä mä koskaan kertonut, enkä mä koskaan.